Niin morjes. Olen saapunut tänne Korkeakosken luonnonsuojelualueelle. Ja tää on tosiaan rauhoitettua aluetta ja tulin tänne nyt vähän retkeilee. Ja käydään tuossa menee aikamoiset kuohut tuolla, niin lähdetään katsomaan noita kuohuja tuonne. Miltä siellä näyttää, mutta tosiaan niin tämmöiselle seudulle sitä tultiin. Tässä on tämmönen grillipaikka heti tässä parkkialueen vieressä. Täällä on vähän roskia ja muuta, mutta ihan kiva. Se tossa toimii tommonen kesäkahvila. Se on vaan sitten kesäsi auki. Tosiaan niin lähdetään vähän kahtomaan tonne noita kuohuja. Ja keliikin on mitä mainioa. Mutta mennään. Joo, täytyy sanoa, että on kyllä aika jylhät maisemat täällä Korkeakoskella. Joo. Tässä menee tämmöiset aika pitkät jyrkät portaat tonne alas ja tässä ei oo talvikunnossa pitoa, eli jos tässä oli vieläkin vähän lunta. Täällä on tosi varovainen ja te sitten liukastu täällä portaissa. Oli kyllä upea paikka ja täytyy mennä tuossa joku toinenkin kerta tänne. Tosiaan tää on täällä Kuopion Maaningan Korkeakoskella tää paikka ja onhan tää vähän tämmönen turistipaikka, mutta tosi kivasti tehty ja täällä on helppo liikkua.